No, mitä te olette Valossa tehnyt nyt? Mitä teillä on tavoitteena ja miten te haluatte tulevaisuutta rakentaa, kun sä oot ennakointijohtajana, Juha? Joo, siis me ollaan tehty tämmöisiä ennakointityöpajoja muun muassa meidän toiminnanjohtajille ja vastaaville. Ja, idea on siinä se, että porukka pääsisi peilaamaan omia ajatuksiaan suhteessa tulevaisuuteen ja kehittämään sitä kautta tietysti liiton omaa toimintaa. Miten Humappi on ollut tässä teitä tukemassa? No kiitos. Humappi on ollut sillä tavalla ensinnäkin ajatuksellisesti mukana, että me olemme päässeet sparraamaan teidän kanssa ajatuksia siitä, että miten tätä hommaa kannattaisi tehdä näissä työpajoissa, mutta isoin ehkä konkreettinen tulos on ollut siitä se, että me ollaan rakennettu tämmöinen verkkotyökalu, joka on sitten tukenut tätä työtä ja tekemistä näissä työpajoissa ennen kaikkea niiden välillä. Miten tämä johtamista liikuntasektorilla ja järjestökentässä sun mielestä auttaa eteenpäin? No varmasti ennen kaikkea se juuri, että on joitain sellaisia niin kuin liittymäpintoja, siis peilinpaikkoja ja tällaisia niin kuin prosesseja, jotka tukee sitä toiminnanjohtajaa, pystyy jopa irrottamaan hänet siitä tulipalojen sammuttamisen arjesta ja antamaan sillä tavalla happea ajatuksilleen. Se on mun mielestä ehkä se kaikkein iso juttu.